Morjesta! Tässä testailen tätä mun vanhaa digikameraa. Niilokin teki videoita vanhalla kameralla, niin tein mäkin kokeilumielessä. Olympus. Veden kestävä. Moperi taas on tosiaan tutkinnan alla. Koneen sain siihen kuntoon tässä viime viikolla. 200 metriä pääsin, niin hyppäs tota ketjut. Rikkoi magneeton pohjaan ja tekstiviestiä pukkaa sivuposken, missähän se on. No ei oo ainakaan tuossa. Mut sivuposkikin tosiaan meni paskaksi saakeli. Mutta motonetis käyty. Racing Chainsia on ja uutta 12 millistä eturatasta ja tarveaineita. Tässä on semmonen ongelma, että ajovalot ei toimi. Etuvalo eikä takavalo. Vilkut ja töösti pelaa. Niillä ei ole mitään merkitystä. Täytyisi ajovalo ainakin toimia, ettei poliisit heti pysäyttele tuossa liikenteessä. Ja aikamoinen johtohelvetti siellä on. En yhtään ihmettelekään, että kun niissä vanhoissa tai uusissa kiinalaisissa mankeissa, niin niissä on yleensä kaikki vilkut heitetty helkkariin ja näin poispäin. Yksinkertaistettu sähköjärjestelmä. Kyllä. Niin joo, se on muuten tuosta. Lähestulkoon poikki tuo akujohto. Se on voinut sätiä vähän kivasti jossain vaiheessa. Mä oon ollut aina sitä mieltä, että ei se HD-kamera tee autuaaksi. Huonollakin kameralla pärjää, jos videot vaan on hyviä. Kyllä. Mitäs mulla vielä oli? Tuossa on vannetta, mistä mä saan pinnoja. Saadaan tämä alkuperäinen takavanne tuohon. Toi on vähän epäsopiva siellä paikallaan. Ja videoita olisi tosiaan tuosta koneen tekemisestä aika paljon, mutta en tiedä milloin jaksa alkaa editoimaan. Se on motivaatiosta vähän kiinni.